Huomenta. Kello on 3:55 ja me herättiin jo 3:00. Vähän ennen käytiin suihkussa ja meikattiin. Ja nyt pian ollaan menossa autolla lentokentälle. Ollaan nyt käyty lähtöselvitys ja sitten me käytiin passitarkastus läpi ja nyt me ollaan Starbucksissa tunti ja... Eikö meillä tuntia puoli vähän yli aikaa? Ei, meillä on 45 minuuttia. Ei, mut sitä niinku et... Et lähtee Niin, tuntia 20 minsaa. Lähtee tuntia 20 minsaa. He vedis by Simin. Juuso. Mut loppuu tila, niin mä pistän sen vaan toiseen asteen. Me ollaan nyt saavuttu Lontoon Gatwick lentokentälle. Nyt odotetaan bussi joku vartti vielä ja sitten me mennään tuonne Brightoniin ja siinä kestää joku 20, ei kun siis anteeksi, vähän yli puoli tuntia. Juuso. Noi pelaa tai oikeastaan Roosa pelaa Pokemon Go. Joo. Perus. Meillä on nyt vapaa-aikaa täällä. Vapaa-aikaa täällä rannalla. Tai niin, tuntia ja puoli vielä vapaa-aikaa tällä ekan päivän. Ja sitten me mennään takas semmoiseen raviradaaliin ja meidät haetaan sieltä isäntäperheisiin. Tuntia puoli aikaa olla. Ei kun noin näet varmaan maksavan noista. Tai sit on vaan joku prank bro. Okei, eli kello on 2 minuuttia vaille 11. Me tultiin tän host-perheeseen joskus 7 aikoihin. Meillä oli vähän ongelmia saada matkalaukut mahtuu niitä semmoiseen pieneen autoon. Mut joo, ja sit me ollaan nyt täällä niinku vähän oltu. Sit me syötiin yhdessä perheen kanssa ja vähän juteltiin. Ja sit Johanne, Joe, niin tuolta Norjasta semmonen tyttö, niin se on meidän kanssa täällä ja mä oon jutellut sen kanssa niinku aikaisemmin niinku WhatsAppissa. Et mä tiedän sen sillä vähän ennen. Mutta joo. Eli nyt me vielä käydään niinku vessassa tehdä illatoiminta tällä ihan perus. Ja sit mennään nukkuu, koska me nukuttiin niin vähän aikaa viime yönä. Kautta ei ollenkaan, joten öitä.